Ennen kuin aloitamme varsinaiset haastattelut, niin haluaisin käyttää tilaisuutta ja esitellä tänään meille esiintyvät pilvenveikot. Ja jos naiset ensin, kuten aina, Lotta, Ilkka, Heppu. Kaikki ovat varmasti. Sitten Alpo Lehto. Jaakko Villo. Fritz Saarno. Kustaa Lehmusvuori. Viljo Lehtinen. Jaakko Hillon ja Sakari Heiskasen. Olkaa hyvä. Samalla tässä kun Juha säätää meidän nauhoituslaitteita, niin todettakoon kuulijoille, että tilaisuus sekä nauhoitetaan että videoidaan. Ja ilmailuusyhdyskyllä tarkoitus myöskin näiden seminaarien pohjalta tehdä kirja, jonka tiimoilta tullaan myöskin vielä varmasti sitten veteraana ja erikseen lähestymään tarkempien haastattelujen merkeissä. Mutta Jaakko Hillo, Sakari Heiskanen, hävittäjälentäjä ja molemmat tulitte rintamalle eri aikoihin, Jaakko Hillo jo välirauhan aikana ja Sakari Heiskanen sitten jatkoisen loppupuolella. Ja äsken toivottiin kokemuksia koulutuksesta vaiheesta, niin josko siitä aloitetaan. Eli Jaakko Hillo, saitte koulutuksen sotaohjaajalle kuin Syppöselle, eikö niin? Kyllä. Joo, tämä pitää paikkansa. Sen sain välirauhan aikana. Koulutusta. Minkä tyyppinen, voitteko luonnehtia koulutusta, oliko se perusteellinen, millaiset oli mielialat, talvisota oli vielä käynnissä, millaisia ajatuksia miesten päässä liikkui? Sanoin sitä, että koulutus oli erittäin hyvä. Se oli innostuneen joukon sekä kouluttavan kantahenkilökunnan että meidän nuorten osalta. Ja tämä oli Siikarankaalla, jossa oli FR-laivoja ja silloin Tokker-laivoja, siis silloin ensilinjan laivoja. Ja siinä oli yksi lentue koulutti kantahenkilökuntaa ja kaksi lentuetta. Vai oliko vain yksi lentue? Meillä nuoria, joka oli niin sanottu ohjaajakurssi ykkösen jatko. Ja tapahtui niin kuin sanottu, taisin sanoa, että Siikakankaalla, joka oli kaiken puolin sopiva kenttäkoulutuksen. Ja vielä haluan sanoa, että se komentajana oli silloin majuri Lahtava, joka oli itse erittäin innostunut tehtävään. Millä ajatuksilla seurasitte talvisodan tapahtumia? Paloiko mieli itse jo tosi toimii? No itse asiassa paloin, mutta se oli niin sanottu ohjaajakurssi yksi, millä minä olin. Se oli talvisodan alettua muodostettu uusi koulutusryhmitys silloin. Ja se ei siis kerinyt talvisotaan mukaan muuta kuin koulutuksena. Ja sitten välirauhan aikana, kun tiedet,
että varmaan tulee vielä tapahtumat jatkumaan, niin totta kai meillä oli hyvin suuri innostus asia meillä oppilailla. Ja oliko niin, että ensimmäinen varsinainen sotakone, millä lensitti, oli sitten Fokker 21? Kyllä, se oli ainakin minun osaltaan. No ja niin, minä en ollut lentänyt muilla sotakoneilla. Niitä oli niitä vanhempia tyyppejä, kun se oli vielä käytössä. Esimerkiksi Bulldog oli vielä. No, Sakari Heiskanen, te saitte koulutuksen jatkosanan aikana. Millaisella, millaista koulutusta oli silloin? Se oli kai vanhan tavan mukainen. Niitä oli kurssille kutsuttiin luultavasti 110 luorukaista 41 keväällä alkoi. Ja kymmenkunta ei päässyt ensimmäiselle yksilön ollen. Ja tämä alkeiskoulutusta kattoi tuolla Laajavaaren vesijättömaalla vähän Kokkolan eteläpuolella. Siellä asuttiin teltoissa ja opiskeltiin lentämistä. Ja se oli kaikkien aikojen suurin suomalainen sotalentäjäkurssi, joka sitten sain ilon ja kunnia tästä mukaan. Se oli valtavan mukava. Mä olen tullut ylioppilaaksi silloin 41 keväällä ja melkein saman tien lähdettiin Kauhavalle. Koulutus oli Smolitilla alkeiskoulutus ja kyllä se varmasti niin on, että jos Smolitilla pysyi ilmassa, niin sitten pysyi kaikilla muillekin lentokoneilla ilmassa. Ei se ollut vaikeuksia millään lailla, mutta se vaati koko ajan ohjaamista. Jos siinä hellitti ohjaamista, niin se kone lähti omiin teihin tiehensä ja omalla tavallaan sattumavaraisesti. Mutta sille oli hyvä lentää, ja kyllä me opin perustin aika niin. Silloin kun osaa Smolikilla tehdä kauniin 3 pisteen lasku, niin osa on aika taitava lentää. Joo, siinä vaiheessa. Mainitsitte tuossa, että osalta kurssi loppui jo ennen ensimmäistä yksilentoa, niin onko teillä muistoja vielä sitä omasta ensimmäisestä yksilennosta? Kyllä, se on, kyllä sen ensin oli tarkastuslento tai kurssien johtajan kanssa. Mikä sitä nämä juuri menee nyt oli? Nimetty Savolainen. Ei ollut. Oliko Larjo? Mikä? Larjo. Ei ollut hänkään. Larjo tapasin mennä myöhemmin. Mutta siihen liittyy. Mutta se oli mitä oli, niin se meni hyvin se. Ritjärvi mainittiin. Ei ollut. Jos joku innostui lukemaan tekeväni kirjaa, niin siellä on kaikki kerrottu. Mutta kyllä se oli oikein minun mielestäni hyvä asiallista koulutusta ja kaikin puolin siellä oli. Asuimme teltossa, että tulee henkeä korkealla. Siinä vaiheessa, kun olitte koulutuksessa, niin jatkosodankin on käyty jo varsin pitkään, niin näkyykö nämä sodan kokemukset ja opit teidän koulutuksessanne millä tavalla? Minun ymmärtääkseni ei lainkaan. Ehkä jonkin verran sitten me kuulimme tuolla Vesivehmaalla tämmöisessä taistelukoulutuksessa. Se lennettiin FR-lakin silloin ja täällä se pyrkii. Niin voi olla, että se jossain muodossa varmaan se tuli. Ainakin talvisossa mukana olleita kapteeneita siellä. Mutta ei kovin paljon. Lentämään opetettiin minun mielestäni hyvin ohjelman lentokonetta. Mutta kaikki ja kyllähän näytettiin niin sanottuna, kuinka hevetään joku toisen kimppuun ja kuinka siitä voidaan päästä karkuun. Siitä saa jonkun verran tällaista kokemusta, mutta kummallista kyllä, niin sota oli siis jo 41 täydessä menossa ja käyty paljon ilmasotaa.
sieltä ei tuotu meille kyllä minkäännäköisiä terveisiä sodasta. Sitten kysymys molemmille, että miten koulutuksen aikana, miten te valikoiduitte, päädyitte, jouduitte, halusitte nimenomaan hävittäjälentäjiksi, jos jatkoinen aloittaa? Minä uskon, että se esimiehet tämän asian jo valmisteli. Ja siihen tuli varmasti tämmöinen lentotaito. Sitten varmasti sitten myöskin tämmöinen luonteen ominaisuuden asennoituminen tai sotalentoihin. Ja siinä nyt ne perusteet ei ehkä niin lisää tarvitakaan. Ja sitten tietysti ei sitä omia mielipiteitä kysytty silloin, mutta ne jollakin lailla tuli kyllä esiin ilmeisesti puheenvuorossa. Ja mä tässä haluaisin äskeisen puheluun niin lisätä sen, että silloin kun lennettiin täällä Chicagon kanssa FRL-koulutuksessa, niin silloin oli jo aikaisemmassa koulutusvaiheessa lennetty näitä vanhoja hävittäjiä. Siinä mielessä oltiin aika järjestelmällisesti. Ja niin kuin taisin mainita, mutta majuri Lahtela oli hänen komentoja, ja hän oli siis lentäjänä erittäin vaativa. Muun muassa opetettiin lentämään muodostelmassa hyvin lähellä. Se oli yllättävää, että sota-aikana, mutta se on osoittautunut monessa tapauksessa sitten lähellä, jos esimerkiksi lennetään huonossa säässä, niin lähellä lentäminen, että pitää sen partion koossa. Ja jos sitten harhaalla on yksinään, niin siitä tulee, sitten saattaa tulla ikävyyttä. Entä Sakari Heistonen, miten teidän pienenä juuri hävittäjiä? Se oli suurimmassa kädessä jollain lailla. En mä usko, että siellä minkäännäköisiä. Eihän ne tienneet, minkälaisia me olimme henkilökohtaisesti minun nähdäksi paljonkaan siitä. Se oli luulisi sattuma. Onnellinen sattuma kyllä. Aivan. Sitten yksi näkökohta tulkoon esille myöskin se, että silloin kun minä olin siinä, tai meidän kurssimme oli siinä koulutusvaiheessa, niin talvisodan kokemukset oli käytössä. Mutta sitten näissä myöhäisemmissä vaiheissa, niin esimerkiksi kun minä siinä välillä joudun käymään keskeytyneen kurssin kadettikoulussa, niin ei oikeastaan ollut vielä jäsentynyt se talvisodan aikuisten kokemusten opettaminen sille tasolle, mikä koulutusvaatimus olisi ollut. Että oli niin kuin keskeinen kokemuksien hankkiminen, joten kun meillä esimerkiksi kadettikoulussa oli ilman sota taktiikasta puhe, niin kävi ilmi, että sitä taktiikkaa ei oikein ollut vielä. Ei ollut opettajia sille taktiikalle, koska talvisota oli kuitenkin sen verran lyhyt, että siinä ei ollut, niin ne kokemukset ei ollut vielä luetteloitu. Sitten saitte, Jaakko-Nilo, saitte laivoiseen uusia konetyyppejä. Curtis Hawkeja. Joo, ne tulivat 1941 kesällä, silloin hyökkäysvaihe kannaksella ei ollut vielä alkanut, että ne kyllä tulivat koulutuksen mukaan. Ja meidän laivojen komentaja silloin oli jo Tampereen koelentokeskuksesta tai koelentoryhmästä silloin tullut majuri Andrews, joka oli erittäin miellyttävä, erittäin innostava, erittäin paljon luottava mies komentajaksi. Mites se nyt olikaan se alkukysymystä nyt tähän? Niin, saitte Curtis-Hawkeja koneita ja niin saatiin, joo, silloin tuli F-kädät luovutettiin pois ja vaihdettiin sitten Curtisiin, joka oli sitten taas jo ihan sotakone siinä Hawkeriin nähneet, että Hawker oli seuraavasti alakunnassa. Ja Curtis oli
monin tavoin. Sehän oli ihan ensilinjan kone vielä silloin talvisodan aikaa, ei anteeksi, siis jatkosodan aikaa. Ja näin ollen ei vastapuolellakaan ollut. Saikka oli ehkä silloin tämä kaksitasoinen miksattu siipi. Niin loppujen lopuksi päävastustajana noin hävittäjän puolella. Ja että kyllä se oli, mutta sitten se vanheni. Minä joka nyt sitten vielä koko sodan ajalle, niin Körtissä. Niin lopussa oli jo, että kehotettiin välttämään hävittäjätaisteluita, niitä ei pitänyt etsiä. Ei karkuun tarvinnut lähteä, koska Körtiksiä oli vielä sen verran, että niistä saatiin isompia muodostaa ne aikaa. Ja niillä oli erittäin suuri merkitys Turkuun tässä sanottuna, koska kannaksella, minä olin siis Aunuksen kannaksella silloin. Ollut vuodesta 42. Ja tuota, suomalaiset joukotiltoon Suomen perääntymään yliluomassa niin hyökkäyksen alta. Ja oli erittäin tärkeää silloin tiedustelu. Ja siihen Körtissä oli vielä erittäin hyvä kone. Ja koska Hollannin voittiin lentää niinkin isommalla muodostelmalla, että oli vain yhden ja kahden koneen tiedustelu. Ja sitten täytyy sanoa vähän, että ei tämä tässä vihollinen, niin kaiken luottiin siihen materiaaliseen ylivoimaansa, lukumääräiseen ylivoimaansa, että he tiesivät, että siellä ei ollut Raunoksen kannaksella enää mitään uuden ensilinjan koneita. No niin, ja. Vielä tuosta jatkosodan alusta, minkälaisia, onko muistoja ensimmäisestä sotalennosta, mikä jatkosodan aikana teitte ja missä se tapahtui? Kuultista, se oli yleensä se oli Kotkan suojelua, mikä oli erittäin vaikea, Kotkan kaupungin suojelua, mikä oli erittäin vaikea tehtävä, koska kun suomalaiset koneet, mehän toimimme Utista silloin ja kun koneet lähti Utista, niin samanperäinen tieto meni aina sitten sinne Pöhkään ja itäiselle puolelle ja että aina oli tiedottavia, mutta silloin, että ei sinne oikein kerinyt. Juuri seinällä, varmaan lähes kaikki tietää, mutta täällä on Kyrkisokin kuva tuossa juuri vilahti äsken tuolla kankaan. Sakari Heiskanen. Tulitte rintamalain vuosien vuoden 43 lopulla ja ensimmäinen konetyyppi oli Fiat. Kyllä, joo, siellä oli hyvä kilpasilla kentällä itäisellä kannaksella. Siitä kai oli, olen katsonut niitä karttoja joskus tarkasti, niin siitä olisi ollut vanhalle rajalle 10 kilometriä. Mutta rintamalinja oli pikkuinen ylentävä, ehkä siinä oli parikymmentä kilometriä. Kyllä mä kehittelin siellä maastossa aika paljon ja oli mulla pikkuinen pistooli mukana, mutta kyllä en ole helposti nujentanut. Se, siis se oli niin lähellä rintamalinjaa, oli vielä hyvin rauhanomaista ollut. No mites siellä rintamalaivuissa kokoneiden veteraanien keskellä, mites siellä tulokkaan otettiin vastaan? Erittäin ystävällisesti joka paikassa. Ja se, siinä oli kyllä hyvin hyvä henki. Siinäkin laivoissa ja vielä jäänyt vain hieman ajan siellä vain muutaman kuukauden, ehkä 4 kuukautta. Ja sitten siirryttiin tuohon 34, jossa näin pääsin käsiksi Elsuun. Mutta Fiat oli erittäin hyvä kone lentää. Se oli oikein ideaali taitolentokone minun mielestäni. Ja se oli varmasti hyvä harjoitus tästä tulevista silmäyrittäjään. Ja me saimme säilyttää 10 tuntia Fiatilla siellä. Ja se oli melkein pääasiassa taitolentoa. Se oli suorastaan ruhtinaallinen nautinto, kun sillä sai lentää. Ja siitä oppi semmoisia, keksi kaikennäköisiä uusia konsteja. Se teki
nopean vaakakierteen hyvin rutikkaasti ja nopeasti. Ja esimerkiksi semmoisen liikkeen mä muistan kehittiläinen itse ja hävyköllä, niin kun piti sanota nyt tiukkaa kaartoa, taikka sanotaan, että katselin vain juuri sitä sen koneen ohjattavuutta, niin lensi jonnekin tuonne 3000 metriin tai vähän yli, ja sitten sieltä syöksyi melkein tonnin verran alaspäin, ja nopeutta oli joku 700 kilometriä tunnissa. Ja sitten veti melko jyrkkään, suoraan jyrkkään nousuun, ja saman tien oikea jalka pohja ja savu tiukasti taakse äkkiä, niin se rupesi tekemään oikean puolesta nopeaa vaakakierrosta. Ensin sitä ylämäkeen ja sitten siellä se lentokoneen nokka taipui vähän jo alaspäin ja jatkuu sitten syöksykierteellä sen jälkeen. Ja se oikeni heti, kun keskitti ohjaimet, niin se oikeni välittömästi hyvin. Ja sitten uudestaan sama juttu monta kertaa. Nyt ei 5 kertaa peräkkäin. Se oli mahdottoman oikein pikkupojan suuri nautikko. Ja sitten sanotaan sellaista väestöliikettä, minä harjoittelin kanssa, että sanotaan, että veti tiukkaa kartoa vasemmalle ja sitten vasen jalka pohjaa ja sauva äkkiä taakse. Se alakotta muljasti semmoisen hitaan, nopean vaakakiertäen ja oli liki mainitus hyvin nopeasti, katkasi sen liikkeen, niin oli lähes samassa lentosuunnassa kuin aloittaessaan tätä liikettä, mutta tietysti muutama 100 metriä alempana. Se olisi ollut luultavasti aika tehokas väestöliike, jos olisi joutunut sellaiseen tilanteeseen. Ja mä hävettelin sitä Mersullakin sitten, ja se kävi hyvin silläkin. Mutta onneksi suuri luoja hoiti niin, ettei minun koskaan tarvinnut käyttää sitä kuin Mersullissa. Jäi mieleen nyt se tärkeä asia on se, että tärkein neuvo oli jo uudelle tulokkaalle laivueeseen ja rintamalla suhteisiin se, että älä jää käymään sotaa yksin. Jostain syystä niin partio kaveri joutui lähtemään kotiin tai muun, niin se yksin sodankäynninen oli ensin erittäin vaarallista ja siinä saattoi jäädä viimeiseksi peukkeluksessa. Mutta sitten olisi ollut tietysti mukava käydä Fiatin ja Körtiksen välillä tämmöinen taistelu, vähitaistelutilanne, että kumpi olisi ollut sitten niin kuin kumpi. Mutta siihen aikaan tai silloin ei varmaan ollut tilaisuuksia enää. Se olisi tietysti erittäin mielenkiintoista, jos olisi ollut tämmöinen mahdollisuus. Kyllä Fiat oli lentokoneena aivan loistava, mutta tietysti sen moottori oli melko heikko ja eikä sillä ole häppöinen asetuskaru. Vissi pari 13 millistä konekiväriä, mutta lentokoneena se oli ennen aivan loistava. Jaakko Hillo. Teillä on useat ilmavoittoja. Onko teillä joku ilmavoitossa jäänyt erityisesti mieleen vaikeutensa tai jonkun muun syyn takia? No, on jäänyt silloin varmasti. Ja yksi on ollut se, että me, kun tällä Tsaikoilla oli huomattavasti lyhyempi tämä toiminta-aika, niin kun sotaa käytiin vielä täällä hyökkäysvaiheen, 41 hyökkäysvaiheen aikana Suomen puolella pitkällä, niin Tsaikasta kuului polttoaine, että sitä niiden piti lähteä jossain vaiheessa kotiin. Ja siinä oli semmoinen Tsaikka-ryhmä, jossa oli 4 konetta ja sitten me erähty siihen 4 körtiksiä. Sitten jahtaamalla antamalla kyytiä heille takaisin Venäjän maalle. Ja loppu ennen sitä rintamalinjaa me saatiin kiinni siellä suoalueella ja 4 köyttissä ja 4 Tsaikkaa melkein rinnan ja kaikki 4 ammuttiin alas. Ja tämä on todistettu sitten Karl Geustin
hän kasvi tuonne kirjastoon katsomaan silloin aikanaan, että siitä saa totta kaikki. Kaikki jäivät sinne, mitä ei nähty sen enempää, koska ne putosivat suolaan. Niin sinne ne hävisi jotain. No, Sakari Heistanen, te päädyitte laivueeseen 34 Mersu-laivueeseen, jossa oli monia tunnettuja lentäjiä ja yksi legendaarisia oli kaksinkertainen mannerheimintritari Ilmari Juutila. Kyllä. Joo. Se oli, sitä tunsi olevansa onnellinen, kun pääsi Mersuihin siinä vaiheessa. Täytyy muistaa, että minä olin nuori kaveri ja erittäin kokematon lähes kaikissa suhteissa. Mutta siinä Lasse Pekuri oli sen ykköslentojen päällikkö silloin, kun minä tulin siihen. Mutta häntä mä ehdin tavata hyvin vähän, ihan muutaman kerran. Ja sitten kun hän jäi, sitten tuli innostuksissaan, tuli haasammutuksi, niin Pokeva tuli sen jälkeen lentojen päällikössä. Pokeva oli aivan loistukaveri, kaikki tavoin ja ystävällinen ja erittäin asiallinen ja kaikki mahdolliset hyvät arvosanat hänelle voi antaa. Ikävä kyllä hänen voisinsa nyt on sellainen, että hän elää kyllä vielä, mutta ei hänen kanssaan voi enää keskustella valitettavasti. No sitten siellä oli eräitä muitakin lentomestareita kuin Illu, mutta Illu oli, hänen oli semmoinen hyvin, sanoisiko nyt, epäsotilaallinen. Hän oli, silloin kun hän teki jotakin sotilaallista, esimerkiksi ilmoittautui tehtäviä ja muuta, silloin hän oli hyvin sotilaallinen, mutta sen jälkeen se sotilaus häiti kokonaan. Hän oli tämmöinen vanha hyvä kaveri alusta alkaen. Se oli ihan kummallista, miten hänen tyylinsä oli sellainen, joka heti vallotti ja vapautti tämmöisen pikkupojan. Ja oli aivan unohtumaton vetikko. Ja Illuhan tapasin hän vielä sodan jälkeen useita kertoja, kävin hänen luonaan kotona ja juteltiin kaikkia asioita ennenkin. Illu muisti hyvin tapahtumia sodan ajalta, joita hän kertoi hyvin. No, ihan niin kuin itsestään selvillä juttuna, ei mitään sankarin kertomuksena, vaan erävallisesti ja kiva. Illuhan kuoli 80-vuotispäivän päivänsä iltana. Hän oli juhlin sitä syntymäpäivänsä perheensä kanssa, vaimon kanssa ja poikansa ja tyttärensä kanssa. Ja sitten hän meni nukkumaan ja sitten sillä vielä hän kuoli. Siellä kun Pileveikollahan on tämä kaunis tapa, että veljen siunaustilaisuuteen mennään punainen ruusu käden mukana. Ja me arvelimme, että sinne tulee paljon Pileveikkoja. Minä menin kauppaan ja ostin 30 ruusua. Kokonaisen lipun menin sinne ja sitten jäi niitä siellä niille jotain. Joillekin oli varmaan ennestään tuolla mukana, mutta kaikki yhtä vaille kaikki, siis 29 ruusua menivät, tulivat jakoon ja itselleni jäi vielä yksi. Että se antaa kuvan siitä, kuinka monta filmpekkoja Veikkola oli Illua saattamassa. Illuhan on haudattuna sinne Tuusulan puukirkon hautumaalle, erittäin hieno hautapaikka, Illun paikka, Tuusulan seurakunnalta.
ja silloin siellä olen käynyt sitten sen jälkeen, en joka vuosi, mutta monta kertaa kyllä. Jos mennään noihin kesän 44 koviin torjuntataisteluihin, onko siltä ajalta jotain kokemuksia, muistoja yhteistä lennolta Villun kanssa esimerkiksi? No, ne olivat tämmöisiä tyypillisiä torjuntalentoja ja saattolentoja, polttoaineita saatettiin. Ja ei niissä, kyllä niissä torjuntalennoissa joutui sitten kyllä silloin täydellä semmoisen tilanteeseen, että pääsee ampumaan. Mutta että me vistiin sanoisin, että noin kymmenkunta semmoista ilmataistelutilannetta tuli mulle, jossa pääsin ampumaan vihollista. Ja kerran mä olin ampunut sitä jäksikköä oikein. Ja se, mä luulin, että pelästyykö se mua jollakin lailla, jos mä siirtyin, mä olin viistuun asemalle alaspäin. Siitä ja perässä lähtenyt, kun siellä oli niin paljon mulle viistaa siellä yläpuolella. Mutta sitten kun tulin takaisin kentälle, niin menin sinne ilmoittautumaan lentoympäristölle. Niin ilu tuli mun luokse, että kuule säku, se tuli alas. En mä tiennyt sitä ennen, mutta ilmeisesti niin kävi sitten, että se oli saanut niin kölinsä, että tuli alas. Ja mä sen en ainoa ilmavoitto tällä tavoin. Sitäkään minä en. Mä luulen, että kyllä siellä oli yksi ja toinen semmoinenkin henkilö, vaikka veli, joka hyvin oltuaan tilaisuudessa päästä ampumaan, niin ilmoittautui ilmavoittajaksi. Mä luulen, en tiedä varmasti, eikä mulla ole todisteita, mutta se tilanne vaikutti joku vähän siltä. Mutta inhimillisiä ihmisiä oli kaikki. Kyllä. No entä Jaakko Hillo Aunuksen kannaksella kesä 44? Kovat torjuntataistelut. No, joo, tämä on hyvä kysymys sikäli taas. Minun osalta tämä, kun tässä puhutaan 8 ilmavoitosta, niin sitä jakautui 4-4-1 kesällä ja sitten tämä toiset 44. No, vuonna 44 ja loput. Ja sitten siinä oli se, että niin kuin tässä taisin mainita, että hävittäjä taisteluita ei ollut mitään syytä hakea. Oli suorastaan kielestä. Mutta ei tietenkään tarvinnut lähteä kalliin mahdollisimman äkkiä, mutta kyllä saa taistella, jos joutuu. Mutta ennen niin kovin innostuneita olla nämä hyvät venäläiset hävittää, niitähän oli useita tästä parempia ominaisuuksia. Mutta se mikä oli se Körttiksen tärkeä tehtävä, ja ehkä se jo tässä mainittiinkin, oli tiedustelu, kun omit joudut joita vetäytymään, niin silloin ne menevät helposti komentajilta sekaisin, ei komentajat tiedä, mistä yksilöt on. Niin silloin tämmöinen koneryhmä, niin kuin ne Körttikset, joita kuitenkin pystyvät lentämään rintamalla tässä, niin olivat erittäin tärkeitä uskoakseni aivan ensitiaisen tärkeitä tiedostelutietojen saaminen. Ja mitäs muuta se kysymys sisällyy? Ylipäätään kesän taisteluista Aunuksenkannaksella, mitä pitää? No sitten, joten minä sitten, kun tämä Aunuksen kannaksen ilmataistelu homma se kiihtyi sitten siinä vaiheessa, kun tämä sota siellä alkoi tulla ratkaisuvaiheeseen, että kuka sinne jää sinne Aunukseen, tuleeko sieltä vihollinen läpi vai jääkö se omien joukkojen haltuun. Mutta minä olin henkilökohtaisesti silloin jo pois, koska minä olin ollut näillä tiedustelulla, minulla on vähän turhan uteliaaksi ja niin ollen sain jalkaan osumaan ja siitä oli sitten oma selviytyminen, mutta sehän ei ole mitään sankarut koittaa selvitä hengestään pitää kiinni. Että mun sotani loppui siihen heinäkuun alkupuolelle.
Kysymys molemmille, jos ajatellaan kesän 44 kiivaita taisteluita ja Matti Ahola palustuksessa viittasi nykyaikaiseen taistelujohtoon, milloin maasta ohjataan, niin jos mietitään sitä aikaa, niin oliko suomalaisten ilmavoimien taistelutaktiikka, lentotaktiikka, koneiden käyttötapa, suojaukset, painopisteet, oliko, tehtiinkö kaikki niin hyvin kuin mahdollista vai näin jälkikäteen arvioida, niin olisiko jotain pitänyt kenties tehdä toisin niin aikoina? Joo, tuohon on vaikea vastata järkevästi. Mä luulen, että se oli kyllä siinä tietysti varmasti oli tämmöistä johtamista takana. Ja varsinkin esikuntapaikoissa siellä pystyttiin johtamaan. Kyllä Geir Magnussonkin varmasti johti tietotaisteluita samalla tavalla, mutta kyllä se hyvin noin paikan päivään, niin minun silmilleni katsottuna, niin oli sen tilanteen mukaan toimimista ilman tämmöisiä taktillisia tavoitteita. Muuta kuin, että päästään ampumaan asemaan ja sitten vapautellaan. Ja kun yksi semmoinen muistikuva, joka on jäänyt mulle, on se, että kun hyökättiin noita venäläisten pommikoneiden kimppuun, vaikka P2, viitosen kyllä, mikä se oli, numeroillaan kimppuun, niin silloin oli täällä taaksepäin ampua koko, taikka saattoi olla tykkikismurua. Ja se oli, semmoisen kimppuun piti mennä, hyökätä, niin sieltä rupesi tulemaan valojuovaa vastaan. Ja se oli erittäin epämiellyttävä tunnelma siitä. Ja silloin ei auttanut muu kuin tähdätä vähän sinne sillä ampuja niiden valojuovien lähtöpistettä kohti. Ja sitten roiskauttaa melkoin kaikilla kolmella aseella. Ja se rauhoittui heti se tilanne sieltä. mutta mä sanoisin, että tänä johdosta, että kyllä sitä ilmasodan sankareita, jos niitä ruvettaisiin etsimään, niin kyllä mä sanoin, että kyllä ne KK-ampujat, jotka olivat siellä Blenheimin takatalousessa, pienkaliberisella rottapyssyllä suojaamassa. Ja kyllä ne olivat minun mielestä niitä ilmasodan suurimpia sankareita. Ainakin Suomen olosuhteissa. Päästään iltapäivän mittaan heidänkin kokemuksiaan kuulemaan. No. Entä Jaakko Hika, mitä? Mä aloisin puhua siitä, että siis Körttiksen tehtävä 44 kesän aikana, loppusodan aikana, tuli erittäin tärkeäksi tehtäväksi. Tuli koettaa torjua nämä ryssien maataistelukoneet, jotka aiheuttivat kammeita pelkoa maajoukkojen kesken. Ja nimenomaan juuri kulkuteille maanteillä, teiliverkostossa. Tämä oli Körttiksille erittäin vaikea tehtävä, koska ne olivat panssaroituja nämä maataistelukoneet. Niitä oli ensin tämä IL-2. Millä hänellä sitten se jatko oli ilmeisesti, oli se vaan sitten maininta. Siinä ei ollut tausta-ampujaa, että puolustavaa koukoampujaa, joten ne olivat sikäli helppoja, että niitä pääsivät Körttikselläkin naputella niin kuin konekiväärällä huvitti pomputtaa tuota ja näiden IL-lien panssarista. Ei niitä pystynyt ampumaan, mutta siinä oli yksi hyvä kikka oli se, että jos pääsi öljyjäähdyttäjä, joka oli koneen alla käsiksi ennen kuin riittävän ajoissa ja sai sen ammuttua ajalle, niin silloin niiltä moottori kuumeni hyvin. Se oli sitten lähes aseellaan se IL. Se moottori kiehui niin, että se joka teki pakkolaskun tai sitten yritti jotain päästä niin valkuolelle ainakin. Mutta sitten kun sinne tuli taka-ampuja, niin sitten täytyy olla ihan varovainen. Mutta näin ollen näitä sankarillisia yksityiden ampujen voittoja ei juuri IL:ssä tullut.
aseistuksesta riippuen juuri, niin niillä piti vaan saada osumia tiettyyn, kohtiin. Ja niin se sitten joukkoa kävi niin, että kahden tai jossakin tapauksessa kaupunkikoneen yhteistyöllä niitä saatiin sitten alas. Hyvä. Nyt tehdään niin, koska Sakari Heistänen joutuu ilmeisesti poistumaan kohta. Otetaan tähän väliin ihan pari yleisökysymystä, jos on Sakari Heistänen kysyttävää tässä kohtaa. Sieltä. Kysyisin vaan semmoista, nyt kun kiekki sitä lentänyt, oliko missään vaikka juttelua silloin sodan aikana, että Buster ja Kyrkisi, kuinka paljon ne erosi ominaisuuksia? Minä en pysty haukkaamaan vastata yhtään mitään. Yleisesti hän pidettiin niin, että Brewsterit olivat se ykköskone silloin alkusodasta, jatkosodan alkusodasta. Ja, mutta tarkempi tutkimus vähän muuttaa sitä kuvaa. Ensinnäkin niin se, että Körtiksejähän oli kahdella moottorilla, oli tämä Twin Bus ja sitten toinen oli tämä sama kuin Brewsterissäkin oli. Niin tämä sama moottori, mikä lähes sama moottori, mikä oli Brewsterissä, niin sehän oli, mikä sen nimi oli. No joo, se joka tapauksessa, niin se oli myöskin Körttisestä hyvä, ja niin sillä moottorilla tämä Körttis oli parempi kuin Brewster. Se on ihmeellistä kyllä, mutta se on ihan selvä todistettu asia. Ja, mutta sitten päässä näitä Twin Waspeja oli niin paljon ja näillä tällä toisella moottorilla oli vaikeuksia niitä leikkausmoottoreita kiinni. En tiedä, oliko se sabotaasi jossain vaiheessa vai mikä. Ja sitten siinä oli semmoinen ahdin, joka korkealle mentäessä vaihdettiin, mutta sitä Körtiksessä ei ollut tällä Twin West-moottorilla amerikkalaisella moottorilla. Joten se, sitten kun niitä oli niin paljon vähemmän niin ja niitä moottoreita leikkasi kiinni joitakin, niin sitten Isoloma Mösikunta päätti panna nämä vaskimoottorit kaikkiin Körtiksiin, jolloin se sitten oli niin kuin tavallaan Körtiksien tuhos siinä mielessä, että se ei enää ollut taistelukelpoinen. Taistelukelpoisuus väheni sitten vuosien mittaan koko ajan. Se oli se. Ihan yksi kysymys nopeasti siitä. No joo, tuossa Sakari Heistäsellehän alkujaan kaikki osoittaa näitä kysymyksiä tässä, niin vähän tätä Fiatia kuvattiin, niin miten se mestaruus sitten, onko se lentokoneen naapeli ja oliko se siihen aikaan? Tietysti ainakin minun mielestäni ja silloin, niin se oli kyllä valtava. Se oli aatelina, ilman muuta. Ja kyllä se oli joka tapauksessa hyvä, kun me lentäin. Siinä ei ollut mitään ongelmia. Se startti oli vähän semmoinen, jossa piti olla tarkkana, että se lähti nyt kiertämään vasemmalle, niin tuli tutkusta tekemään. Ja, mutta kokeilullahan on mennyt aika opasti tyyppilennolle, niin hän antoi hyvin selvät ohjeet siihen. Niin silloin kun lukitsin ensin kannuspyörällä, sitten avasin kaasun rauhallisesti työntäen. Ja sen mukaan kun nopeutta rupesi tulemaan, silloin se lähti jonkun verran pyrki vasemmalle. Mutta kun heti kompensoi oikealla jalalla, niin se startasi ihan nätisti ilman minkäännäköisiä hankaluuksia. Ja sitten kun sillä sai lentää senkin verran, kun minä sain, niin sillähän me tein kauniita 3 pisteen laskuja sille. Ihan nätisti, ilman mitään vaikeutta. Ja kyllä se oli erittäin hyvä kone lentää. Ja tietysti se oli oikeastaan liian hyvä kone meikäläiselle siinä vaiheessa. Kyllähän minä tunsin olevan ihan pikkupoika näissä hommissa.
sodan loppuun asti jännittävää ja kivaa. Se oli ennen kaikkea myös parempaa, sanoisiko ajan vietettä voi pikkupoika saada. En mä sotaretseptistillä hyvässä seurassa. Se oli aika hyvä. Näihin sanoihin varmaan hyvä lopettaa. Kiitoksia, Sakari Eskelsson.